päivän 10 nopeita kuljettajaa. Ten, eli odotellaan hyvää, nine, hyvää viidettä eight, tästä. 7, 6, 5, 4. Ja näin saatiin alun liikkeelle. Siellä lähtee Joel Wallander viemään letkaa. Ja toisena siinä heti melkein yritti jo kuittailla ohi. Tiit, kolmantena meillä on Haatanen, neljäntenä Heinonen, viidentenä Honkanen. Oli varsin rauhallinen lähtö. Lähdetään vähän seuraamaan tilannetta. Ja siellä tekee kärkeltä virheen, joka maksaa kahden sijaan verran. Eli siellä tippuu nyt Wallander kolmanneksi. Minusee Tiit ja Haatanen, Wallander ohi. Eli Tiit kärkee, Haatanen toinen. Sitten Wallander kolmantena, Heinonen neljäntenä, Honkanen viidentenä. Kärki viisikko menee ihan täällä peräkanaa tuolla radan keskiosuudella. Mennään vähitellen tuonne pääsuoran alkuun. Siellä on Haatanen nyt kärjessä. Wallander toisena ja Tiit kolmantena tällä hetkellä. Heinonen neljäntenä, Honkanen viidentenä. Tuolta matalalle pöydälle. Ajakorokke eteen, nyt siellä on kyllä siisti ajaa kaikilta. Kaikki tietää sen, että pienenkin virhe maksaa paljon tässä kohtaa. Siellä tekee Honkanen virheen, auto jää kuitenkin renkailleen. Ei se mitään, Honkanen saa hyvin vielä ajettua tuon nelikon kiinni. Mutta kärjessä siellä on nyt Haatanen toisena, Wallander kolmantena Tiit ja neljäntenä Heino. Eli kärki nelikko tulee tähän ajotopiste eteen ihan kiinni toisessa. Haatanen kärjessä, Wallander toisena, se on kova haastaminen menossa. Kyllä nyt Wallander tekee pienen virheen, jää pari metriä ero siihen, mutta ei se mitään, sen ajaa nopeasti kiinni. Tässä ei oikein pysty kukaan nyt sitä omaa täyttä vauhtia ajamaan, kun ei tää niin peräkanaa. Seurataan tilannetta, se on tosiaan Haatanen kärjessä, Wallander toinen, Tiit kolmas ja Heinonen neljäntenä. Ja Honkanen sillä viidentenä ajaa koko ajan nelikkoa hiljalleen kiinni. Ja meillä on 1.5 minuuttia ajettu, 3.5 minuuttia vielä ajoaikaan jäljellä ja kyllä menee aivan peräkanaa tää ensimmäistä 1.5 minuuttia. Katsotaan, että se käy kestää, kun kaikilla on hermot, eli siellä on Haatanen tosiaan edelleen kärjessä autolla numero 1, se on tää vihreä auto. Haatanen voitti tän kyseisen talvisarjan viime vuonna, katsotaan miten tällä kertaa käy, tää laitetaan nyt kilpaa voitosta nimittäin. Eli Haatanen kärjessä, sit siellä on siellä teki Tiit virheen, joka tarkoittaa sitä, että tosiaan Haatanen kärjessä Wallander toisena, Heinonen kolmantena, Honkanen neljätä ja sit siellä taitaa olla Tiit viidentenä. Eli kärkiauto menee tästä ajotopisteen edestä tuo vihreä auto, se tekee kakkosautoa Wallander virheen, ei kuitenkaan menetä sijaa siinä, mutta pikkasen tulee eroa kärkeen. Eli Haatanen kärjessä Wallander toisena, Honkanen kolmantena, siellä on Heinonen tehnyt virhe, tippunut neljänne. Eli kärkiauto tulee tuohon matalaan pöydälle nyt tuohon kuljettajakorokkeen eteen, ja sitten sieltä tulee Wallander nyt ja Honkanen nyt kolmantena. Eli kärki kolmikossa aika tasaiset erot, siellä rupeaa kohta paljon tulemaan vähän kierroksella ohitettava jo eteen. Kärkiauto tuolla pääsuoran päässä, pitkässä shikaanissa. Kurvailee tuohon kuplahyppyriin matalalle pöydälle, tuohon kuljettajakorokkeen eteen, siinä on hitaampi vihreä auto edessä, joka tietää antaa tilaa, kun Wallander tulee konttiin kiinni. Nyt korjaa Haatanen, Wallander tekee virheen, Honkanen nousee toiseksi, tässä saadaan varmaan vielä kova kamppailu aikaiseksi. Siellä on Honkanen pinkillä autolla kakkosena ja Wallander kolmantena, eli se on tuon kaksikko tuolla pääsuoralla, Honkanen, Wallander, seurataan mihin Wallander pystyy. Eli näyttäisi, että Wallanderilla ehkä vähenevä vauhtia, mutta teki vaan pienen virheen siihen. Tullaan kohta puolin 2.5 minuuttiin, eli ollaan puolessa välissä. Ja seurataan tuota meidän toista ja kolmatta sijaa, kun siellä käydään kovaa kamppailua. Kohta tulee vähän kierroksella ohitettava eteen. Eli nämä on kaksi pinkkiä autoa, Honkanen toisena. Wallander tekee virheen itse asiassa. Pääsee Honkanen vähän hengähtämään siellä kakkospaikallaan. Se on muuten aika kallis virhe. Katsotaan paljonko Wallanderilla matkaa Honkasen. Sitä on 4.4. No sitä ei enää itse asiassa ajamalla kiinni saakkaan. Vaatii vähän isomman virheen jo Honkaselta. Mutta kärjessä edelleen Joona Haatanen vihreällä autolla menee tänne tuplahyppyreihin. Tulee kohta kuljettaa kummulle yleisö eteen tuonne pääsuoralle. Se on meidän kärkiauto. Honkanen toisena tuolla pinkillä autolla. Sitten siellä on Wallander kolmantena jäänyt jonkun verran jo Honkasesta. Ja meillä on Salmela noussut neljänneksi. Heinonen tippunut viidenneksi. Tiit kuudentena, Jähtinen seitsemäntenä. Hovi kahdeksantena, Iivonen yhdeksäntenä ja Otsavaara kymmenentenä. Kärjessä Joona Haatanen, vihreä auto, menee tuolla tuplahyppyreissä, tulee tuohon kummolle yleisön eteen ja tuonne pääsuoran alkuun. Toisena Markku Honkanen pinkillä autolla, joka nyt turvailee vähitellen sinne kummuille noin, shikanin läpi ja tuonne pääsuoran alkuun. Ja siellä on kärki kaksikolla ollut 4.9 eroa ja Haatana ajaa jatkuvasti pikkasen kovempaa kierrosaikaa. Eli Honkanen oikein pysty kiinnikkaan ajamaan, mutta eroa taaksepäinkin on ihan tarpeeksi. Siellä on Wallander kolmantena matkaa Honkaseen on 3.3. Ajoaika on semmoinen 40 sekuntia. Ei näyttää siitä, että meidän mitään kovempaa kamppailua enää tästä finaalista saada.
ja meillä on vielä 15 sekuntia ajoaikaa jäljellä. Siellä on pystynyt Wallenberg ajamaan aika hyvin Honkasta kiinni, siellä on eroa enää 1.8 ja tää kaksikko on nyt tuolla pää suoraan, mutta aika tulee täyteen aivan juuri, 2 sekuntia ajoaikaa jäljellä. Ja siellä ei varmaan kuitenkaan Wallenberg pääse ihan kunnolla haastamaan, ei pääse, menee viimeiseen mutkiin ja tullaan maaliin sieltä. Ja meillä on Honkanen toisena maalissa, Wallenberg kolmantena maalissa. Haatasta vielä odotellaan. Ja kaikki liikotautot maalissa, voittaja Joona Haatanen.